Tervetuloa takaisin. Tämä on Vapistaan yhdessä. Edellisessä jaksossa minä puhuin tunteista, siitä mitä tuntuu sisältä ja ennen kaikkea minä puhuin siitä surusta. Siitä surusta, mitä tunnetaan, kun luovutaan. Luovutaan töistä, unelma-ammatista, harrastuksista, pahimmillaan jopa niistä ystävistä ja lemmikeistä. Se suru on käsin kosketeltavaa meillä kaikilla. Ja nyt on hyvä hetki siirtyä puhumaan siitä ymmärryksestä, siitä lempeydestä ja miten elää itsensä kanssa, kun on surua, kun on sitä vihaa itseä ja tätä sairautta kohtaan. Ihan oikeastaan melkein tässä ekana haluan sanoa, että minulla ei ole vastauksia. Kenelläkään meistä ei ole niitä vastauksia siihen, kuinka olla itselleen armollinen, kuinka kohdella itseään lempeästi, myötätuntoisesti. Koska se suru ja viha, mitä me tunnetaan tätä kohtaan, se on monta kertaa todella suurta ja se tuntuu ylipääsemättömältä. Myös omalla kohdalla. Olen ollut vihainen, surullinen, minä olen huutanut, minä olen itkenyt. Silloinkin kun piti luopua unelma-ammatista, en koskaan sitä päässyt oikeastaan edes opiskelemaan. Löysin tilalle jotain. Sekin piti sitten vaihtaa, vaan sen takia kun on sairaus, jolle et pysty tekemään mitään. Siinä vaiheessa, kun minun piti luopua tästä minun viimeisimmästä työstä, niin kyllä tuntui epätoivoiselta. Se tuntui, kun olisi hypännyt suoraan mustaan kaivoon. Miten tästä eteenpäin? Entä nyt? Mitä nyt? Miksi minä? Miksi juuri minulle? Minkä takia kukaan muu ei kärsi näitä samoja? Se tuntui just siltä, että hakkaa vaan päätä seinään. Mut siinä vaiheessa, oikeastaan sen jälkeen vähäsen, minä ymmärsin, että minun täytyy olla itsellekin lempeämpi. Minä en todellakaan tarkoita sitä, että kaikkea tarvitsee hyväksyä. Tai että kaikkea tarvitsisikaan yrittääkään ymmärtää. Enkä minä usko, että todellakaan niin tarvitsisi olla. Ja sen myötä minä olen tosi paljon miettinyt sitä, että miten minä oppisin olemaan lempeämpi itselleni. Et se on niin usein, kun tapahtuu se eteneminen, että se kuppi ei enää pysykään kädessä. Sä tarvitset sen pillin siihen tai termosmukin. Että se ei tule itsensä päälle, pöydille, lattioille, toisen ihmisen päälle. Siinä kohtaa monta kertaa tulee juurikin nämä ajatukset, että miksi juuri minä? Miksi juuri minulle?
Miksi ei ole mitään millä hallita tätä? Minkä takia minä en pysty estämään tätä? Miksi ja miksi? Niin monta kymmentä kertaa. Ja melkein voi sanoa, että satoja kertoja. Miksi juuri minä? Miksi juuri minulle? Miksi en voi hallita? Sen jälkeen, tai oikeastaan voi sanoa, että tämä on vienyt aikaa. Tämä on vienyt todella paljon aikaa. Joka kerta minä en enää sano itselleni pahasti. Minä en enää samalla tavalla hoe itselleni, että minä olen viallinen, tyhmä, onneton, tarpeeton, surkea. Hei. Välillä voi sanoa, että elämä ruoskii jo ihan tarpeeksi. Minä pyrin olemaan ruoskimatta itteeni. Pienillä käännöksillä. Okei, tänään on huonompi päivä. Tämä on ihan ok. Nyt en voi hallita. Nyt ei pysty parantamaan. Tämä ei ole maailmanloppu. Tämän voi siivota. Minä en ole viallinen. Minä olen ihan hyvä juuri näin. Kuten sinäkin siellä ruudun toisella puolella ja sinä, joka kuuntelet. Sinäkin olet juuri niin hyvä sellaisena kuin sinä olet. Voisi jopa sanoa, että niin hyvä ja juuri niin heiluvaisena kuin olet. Juuri sellaisena. Ei tämä aina niin kuin helppoa ole sanoa itselleen, että tämä on okei. Se vaatii aikaa. Ja sen ajan antaminen itselleen on juurikin sitä armollisuutta. Se on sitä lempeyttä itseä kohtaan. Se ei ole sitä, että sanoo sairaudelle, tule, ota minut, täytä minut. Ei. Se on sitä, että tämä sairaus, se on yksi osa minua. Se ei ole koko minä. Se on vain yksi osa. Tämä sairaus ei määritä sitä, mille minä voin nauraa. Se ei määritä sitä, mikä tuo minulle hyvän mielen. Tämä sairaus määrittää vain ja ainoastaan sitä, ja vain ja ainoastaan sillä hetkellä, kun se hankaloittaa. Vain sillä hetkellä. Ei koko päivää. Se on vain se hetki. Ja nykyään mulla vapisee myös leukakin, niin tuntuu jännälle, kun se alkaa väpättämään. Hankaloittaa syömistä, hankaloittaa juomista. Sitä varten mulla on näitä pillejä, termosmukeja ja muita apuvälineitä. Hyväksyntä alkaa lempeydestä. Siihen tulee mukaan sitä ymmärrystä. Ja moni miettii, että jos minä hyväksyn,
Jos minä ymmärrän, minä luovutan. Ei. Ei sinä hyvä katsoja. Ei. Se ei ole luovuttamista. Se on vain sitä armollisuutta itseä kohtaan. Ja kun itselleen on lempeämpi, puhuu itselleen lempeämmin. Se ei ole luovuttamista. Se on paremman huomisen tulemista. Kun itseään katsoo peiliin, voisi ajatella, että kun katsot itseäsi siellä peilissä silmiin, niin sinä sanot itsellesi, vaikka ihan vaan pään sisällä, jos ei ääneen vielä uskalla. Sinä riität. Sinä olet hyvä. Se tuo vähän rauhaa. Ja se pienikin hetki sitä rauhaa päivän aikana tuntuu jo lottovoitolta. Minä en todellakaan sano, että tämä tapahtuu näin. Tai että se on huomenna, ensi viikolla, ensi kuussa. Se ei välttämättä ole vielä tänä vuonna ollenkaan. Mutta se on se pieni askel tässä koko kaaressa. Se pieni askel itsensä hyväksymisessä. Ja minä haluan muistuttaa sinua. Sinä et ole yksin. Me vapistaan yhdessä. Pienillä askelilla eteenpäin. Ja oikeastaan voisi sanoa, että me opetellaan tätä ihan yhdessä. On minullakin niitä päiviä vielä, jolloin tätä ei pysty hyväksymään. Jolloin tämän onnistuu kiroamaan sinne ihan alimpaan tai mihin tahansa. Ja se on ihan okei. Se on ihan oikeasti ok. Kunhan siihen tunteeseen ei jää kiinni. Muistaa sanoa itselleen sen, voisiko sanoa, taaperohetken jälkeen. Taaperohetki. Monet, varsinkin te, joilla on lapsia, itselläni ei ole. Mutta se, että taapero heittäytyy selälleen, potkii ja hakkaa maata ja huutaa, koska ei saanut sitä sinistä lapilta. Meilläkin on oikeus siihen, että me otetaan pikkuhetki ja annetaan itsellemme lupa siihen. Kunhan siihen ei jää kiinni. Antaa sen pahan olon ja surun tulla ulos. Ja kun sen on saanut ulos, hengittää hetken, istuu vaikka siinä lattialla ja hengittää. Ja itse asiassa sen jälkeen, kun sitä alkaa miettimään, että just äsken minä kiukkuilin kuin pieni lapsi, sen jälkeen alkaa josta kumman syystä vähän naurattamaan. Ja sitten nauraa kyllä itselleen jo vähän aikaa. Ja sen jälkeen on hyvä sanoa, että tämä on tänään näin. Koska se on jo lempeyttä. Pienillä askelilla eteenpäin. Tehdään se yhdessä. Kiitos, että olit mukana tässä jaksossa. Kiitos, että kuuntelit. Kiitos, että katsoit. Ja jos tämä kosketti sinua
jaa tätä videota eteenpäin sille, joka sinun mielestä tarvitsee kuulla tämän. Ja palaa itsekin tähän videoon, jos tämä yhtään sinua auttaa. Me tehdään tämä yhdessä. Seuraavassa jaksossa voidaankin varmaan puhua siitä vähäsen, että miltä se tuntuu, kun tästä alkaa puhua muille ääneen. Kiitos. Vapistaan yhdessä.